Se on morjesta pitkästä aikaa. Katteli tossa, että mun edellinen postaus oli reilu kuukausi sitten, kun mä kerroin noista mun koirista ja vähän juttelin sinne muitakin asioita. Ja silloin mä lupasin ja vannoin, että 3.6. on My Day-päivä ja silloin ehdottomasti saatte My Day-videon. No, koska olin ihminen, joka yleensä pitää lupauksensa, otin tietysti kameran esille heti aamusta 6, kun aloitan päivän sillä, että otan aamulääkkeet. Ja sitten kuvasin ja kuvasin ja kuvasin. Mutta mitäs sitten kävikään? Kun ajattelin, että nyt rupean yhdistelemään näitä pätkiä ja tästä tulee My Day-video, niin arvaatteko mitä? Siis oli kyllä niin tylsä, että kerta kaikkiaan en kehdannut kyllä laittaa sitä My Day-videota mihinkään. Ja sitten mä tein, että oikeasti mun elämä on todella tylsää. Se samaa päivästä toiseen. Ja no perjantaina vähän enemmän jotain tapahtuu, niin mä menen shoppailemaan ja mä kävin fysioterapeutiltakin, olipa kamala hurjaa. Ja siitä mulle jäi kytemään sitten ajatus, että miten ihmettä mä nyt teille laittaisin, kun kerran se My Day-video nyt ei onnistu, kun tuskin sen enempää tapahtuu normaalisti muutenkaan. Niin mulla on nyt taustalla tuolla työn alla teille sellainen video tulossa kuin My Week ja vähän ylikin. Eli mä päätin, että mä otan teidät mukaan mun ja 17-vuotiaan tyttäreni 11 päivän mittaiselle Bulgarian reissulle. Eli pienin videopätkin ja valokuvin mä kerron teille meidän seikkailusta, mitä meillä oli siellä reissussa. Mutta siihen menee kyllä jonkin aikaa, että mä saan sen videon tehtyä ja mä tarvitsen siinä kyllä tyttäreni apua sitten. No ja kuten huomaatte, mä istun taas tällä mun vanhalla koneella, koska mä nyt halusin tämän videon alta pois ja se käy nopeammin ja helpoimmin tämän vanhan läppärin kameran kautta. No, mä kirjoitin tähän ylös. Mä kävin katsomassa tuolla YouTubessa, että miten mun videoita on katsottu. Ja mä laitoin mun ensimmäisen videon, eli esittelyvideon ja sitten sen kiusaamisvideon 22. maaliskuuta. Eli tästä on aikaa, mitäs tästä on, huhti, touko, kesä, joku reilu 3 kuukautta. 12 757 näyttökertaa. Yhtä monta kiitosta teille kaikille, jotka olette jaksaneet ja viitsineet ja halunneet katsoa postauksiani, joista näistä näyttökerroista 6600 ja vähän päälle on pelkästään Paranormaalien ykkösvideoissa. Eli se on ollut mun hitti. Jos sitä nyt ei hitiksi voi kyllä vieläkään sanoa verrattuna monien YouTube-julkisten videoiden katselukertaan, mutta mulle se on kyllä ollut sellainen shokki ja järkytyskin, että joku mun asia on voinut kiinnostaa niin paljon ja niin monia ihmisiä. Ja olen saanut tosi paljon erilaista palautetta. On tullut palautetta videoiden loppuihin sinne kommenttikenttään. Sitten mä oon saanut sähköpostia ja Facebookissa yksityisviestejä. Ja useimmat niistä on jollain tavalla liittyneet tähän paranormaaliin maailmaan. Ja muuta on pyydetty lisää paranormaaleja videoita. Ja tänään mun täytyy sanoa, että mä ehkä kerron teille näillä näkymin viimeiset paranormaalit jutut, koska ne rupeaa loppumaan. Koska mitään uutta ei sitten kauheasti ole kerrottavana muuta kuin, että mä pyörin näiden tarotkorttien kanssa ja teen tarot-tulkintoja ja sitä kautta tapahtuu aina kaikkea uutta. Mutta sellaisia niin kutsuttuja tarinoita ei enää kauheasti mulla ole. Mutta ennen kuin mä menen tähän paranormaalien 4. asiaan, mä heitän pallon teille, hyvät katselijat. Mitä te haluaisitte tietää minusta?
tai mitä erityistä teillä olisi minulle kerrottavana, kommentoitavana, kehuja, kritiikkiä, kysymyksiä, ihan mitä vaan. Sillä seuraava video, jos te haluatte kysyä muuta tai kommentoida ja haluat jotain, ihan mitä vaan, niin mä teen seuraavan videon niistä teidän kommenteista, jotka tulee tähän postaukseen. Ja lupaan, että ellei nyt ihan satoja tulee, tuskin tulee, niin mä luen ne kommentit ja kysymykset ja vastaan niihin kysymyksiin parhaani mukaan, mitä tulee, niin seuraavassa videossa. Sellaisella poikkeuksella, että jos sulla on tapana käyttää kirosanoja tai vastaavia, niin koska mun videoilla ei kirota, enkä hyväksy niitä myöskään kommenteissani, niin mä luen myös nämä kommentit, missä on kirosanat tai vastaavat, mutta jokaisen kirosanan tai vastaavan sanan kohdalla mä sanon ainoastaan piip. Eli jos käytätte jatkuvasti pelkkiä kirosanoja, olette esimerkiksi suivaantunut jostain mun postauksesta ja haluatte nyt tuoda sen julki, että mitä mieltä te oikein olette, niin miettikää sitä palautteen muotoa, että haluatteko te sitten niin kuulla jotain tällaista, että piip piip, senkin piip piip, kun piip piip, se oli piip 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 video. Haluatteko te kuulla sellaista? Vai ehkä siihen voisi jotain muita sanoja pistää niiden kirosanojen kohdalle. Mutta mä oikeasti otan mielelläni myös kritiikkiä. Ehkä ei kannata laittaa, että huono kuvanlaatu, koska mä tiedän sen itsekin. Ja olen todella siirtymässä parempilaatuiseen kuvaan. Mutta koska tässä on näin pitkä aika ollut, ja mulle on tullut huolestuneilta ihmisiltä viestejä, että onko mä kokonaan lopettanut näiden videoiden tekemisen, niin mä halusin tehdä tämän videon nyt nopeasti alta pois. Ja tämän videon pääaihe on siis paranormaalia osa 4. Eli nyt mä kerron teille viimeiset tarinat. Mä kerroin kakkosjaksossa, kuinka mä tunsin kehossani tämän tytön kuoleman siellä parvekkeella, tai sen mitä hän koki ennen kuin hän putosi sen parvekkeelta. Mä koin sen omassa kehossani, kaikki ne ajatukset, ne tunteet, kivut, kaikki. Ja nämä kokemukset ei jäänyt tähän yhteen kertaan. Siitä ei mennyt kovin montaa päivää sitten tapahtuneesta. Kun mä nyt taas yhdistän, mitä mun mies kertoo, mitä mä tein fyysisesti. Sitten mä kerron, että mitä mä koin kropassani. Ja mun mies sanoi, että me oltiin, tai itsekin muistan, että oltiin sängyllä. Ja yhtäkkiä mä olin alkanut tärisemään. Mä olin tärissyt ihan hirveästi. Sitten mä olin lähtenyt pois sängystä. En ollut kontannut, vaan käsin vetänyt itseäni ja raahannut eteisen lattialle itseni. Sitten mä olin siinä huutanut hirveästi apua ja ollut tosi tuskaisen oloinen. Ja mun mies oli jo hetken miettinyt, että hän soittaa ambulanssin, että nyt on saanut sydänkohtauksen tai jotain, että oli niin kauheata katsottavaa. Mutta se mitä mä koin sillä hetkellä, kun mies näki tämän mun huutamisen ja kouristelun, oli jälleen kerran tää tulta, savua. Mutta nyt mä olin jossain hirveän ahtaassa paikassa. Ja mä huomasin, että siellä on ovi. Ja mä yritin potkia ja lyödä sitä ovea. Kaikki voimi, mitä mulla oli, mä yritin päästä pois sitä autosta. Siis nyt valjastin jo, että se oli auto. Eli yritin päästä pois. Oli ahdasta, oli tuulta, oli savua. Mä en pääse pois, vaikka mä kuinka potkin sitä ovea. Kunnes mulle tulee taas se tunneli siihen viereen. Ja taas sieltä tunnelin päästä kuuluu mun miehen ääni, kuinka hän kutsuu mua luokseen. Ja tällä kertaa mun oli helpompi lähteä sinne tunnelin päähän. Mä ehkä jotenkin alintajuntaisesti tiesin, että tämä ei ole mun elämää, mitä tässä tapahtuu. Että nyt mä lähden tästä pois. Mä koin, että nyt mä taas olen jossakin jonkun kanssa kokemassa jotakin, mutta mun on päästävä täältä pois. Ja mä tärisin pitkään vielä sen jälkeen, kun mä olin herännyt siitä tilanteesta itse. Ja oli taas se tunne, että mulla on tosiaan keuhkot ihan savua täynnä.
Ja niin kuin tuossa aikaisemmin paljastin, niin kyse oli auto-onnettomuudesta, joka oli tapahtunut sillä hetkellä. Toinen auto oli syttynyt palamaan ja tämä kuljettaja menehtyi. Hän ei päässyt pois sieltä autosta, se ovi oli mennyt sillä tavalla. Hän oli jumissa ja kuoli sen autoon sillä hetkellä. Ja kun tämä tapahtuma oli ohitse, mun mieheni sanoi, että voisitko kysyä sieltä rajan takaa tai ihan mistä vaan, että sun ei ikinä enää tarvitsisi kokea mitään vastaavaa, koska hän ei tiedä, että jaksaako hän katsoa vierestä, että ne on niin kauheita ne kohtaukset, että etkö sä voisi niin saada armeliaasti olla jonkin aikaa elämässä, että sä et näkisi etkä kokisi asioita. Ja mä illalla läksin silloin nukkumaan ja viimeisenä ajatuksena ajattelin ja lähetin nöyrän pyynnön asian suhteen kiitollisena siitä, että olin kaikki ne vuodet saanut katsoa ja saanut itse apua ja voinut auttaa muita. Mutta mä kerroin, että nyt mä haluaisin elää tätä elämää, että mun rakkaan miehen, tai silloin tulevan miehen, me seurusteltiin silloin hänen kanssaan ja hän ei kestä tällaista, että voisiko nyt muuta ottaa nämä kyvyt hetkeksi pois. Ja mun henkiopas tuli mun uneen ja sanoi, että nämä kyvyt on sulle aikoinaan annettu, koska on katsottu, että sä et pärjää ilman niitä. Että sä tarvitset apua täältä rajan toiselta puolelta, mutta nyt sulla ei mene elämässä hyvin. Ja koska sä itse näin haluat, niin ei sun tarvitse nähdä mitään asioita. Ja seuraavana päivänä mä annoin mun ennustuspakan mun miehelle ja sanoin, että pistä tää piiloon mihin haluat, mutta älä kerro mulle missä se piilo on. Mä sain luvan, että mun ei tarvitse nähdä asioita. Ja seuraavan kerran mä kaivoin sen pakan esille noin 10 vuotta myöhemmin, sen jälkeen kun mun mies oli menehtynyt. Hän oli aika ovelasti piilottanut sen, että en olisi osannut etsiä sitä paikasta, mutta kun se tuli tietyssä tilanteessa vastaan, ihan kun näitä tavaroita pengottiin, niin sen jälkeen mulle palautui tämä kyky, että mä näin itselle ja mä näin muille. Sitten tässä tapahtui ihan tässä lähikuukausina semmoinen, se oli aika harmiton juttu ja semmoinen ihan hauska ja mukava. Nimittäin mulle tuli pankista pankkitunnukset uudet, koska edelliset oli niin kuin numerot pikkuhiljaa loppumassa. Ja mä ajattelin, että ne täytyy ottaa matkalle mukaan, että jos sattuu tarvimaan pankkitunnuksia, että eihän sitä koskaan tiedä. Ja sitten yksi päivä mä huomaan, että ne uudet tunnukset on hukkunut. Tiedättekö, jos multa hukkuu joku tärkeä asia, siis mä menin ihan hysteeriseksi. Mä itkin ja tärisen ja vapisin ja on tämmöinen, että koko maailma kaatuu mun niskaan. Siis oikeesti näkisitte, millainen mä oon, kun mä hukkaan jonkun tavara. No ehkä joskus näette, ehkä mä teen siitäkin joskus videon, mutta se ei ole mitenkään imartelevaa näin 50-vuotiaille ihmisille, että käyttäytyy sillä tavalla, jos joku ei sinne hukkuu. Ja illalla, kun mä läksin sitten kerran nukkumaan, mä voi ei, että vieläkään mä joskus näen niin uniessa kadon niitä tavaroita. Sitten mulle sanottiin, että tämmöinen ääni kuului yöllä. Mä ei tullut niin uneen ketään hahmoa, mä kuulin semmoisen lempeän ääni. Se on vähän niin kuin tuuli olisi pyyhkässä ohi, että katso passin vierestä. Passin vierestä. Se mun passi on mun olkalaukun sisätaskussa. Ja on vaan siellä ihan sitä varten, että jos sitä sattuu tarviimaan. Ei mun pankkitunnukset voi millään olla passin vieressä, mutta katoin kumminkin ja olihan ne siellä. Eikä mulla ollut minkäänlaista muistikuvaa, milloin mä olin ne sinne passin viereen laittanut. Mutta oli ihan semmoinen kiva ja positiivinen juttu. Mutta tää oli nyt tällä erää valitettavasti viimeinen paranormaali jakso. Sitten jos tapahtuu jotain uutta, niin sitten tietenkin pidän teidät ajan tasalla ja teen näitä jaksoja. Ja edelleenkin siihen tarotryhmään voi vielä liittyä. Mä en tiedä missä vaiheessa mä vihellän siellä pelin poikki, eli muutan ryhmän kenties salaiseksi. Siellä on kohta 130 henkilöä ja ne tulkitsijoilta loppuu aika. Me ei kerätä tekemään niin paljon kuin ryhmän jäsenet haluaisivat näitä tulkintoja.
Mutta mä pidän sen portin vielä auki uusille jäsenille, koska koskaan ei tiedä, kuka on juuri tietyllä hetkellä sen suurimman avun tarpeessa. Ja mä haluan olla käytettävissä silloin, jos sellainen tilanne tulee. Tässä oli tämä postaus. Ja vielä liittyen siihen, että voi laittaa niitä ensi videoa varten. Muistakaa laittaa mulle kysymyksiä ja kaikkea, niin mä vastailen niihin. Niin Marhaba-videon, eli tämän pakolaisvideon kuuman perunan jälkeen, mä olen muuttanut niin, että mä esikatselen ja tarkastan kaikki tulleet kommentit ja sitten päätän, mitkä julkaisen. Ihan sen takia, ettei tule näitä kirosanoja eikä vastaavia sinne edes tekstinä. Eli näet, jos te laitatte näitä piip-piip-piip-palautteita, mä luen ne kyllä siinä seuraavassa videossa, mutta ne ei tule näkyviin sinne YouTubeen. Koska jos niissä on kirosanoja, niin mä en hyväksy niitä. Se on ihan yksinkertaista, riippumatta siitä, onko se palaute negatiivinen vai positiivinen. Jos siinä kirjoitetaan, niin sitä ei näytetä kirjoitettunakaan. Eli mä ruksaan silloin pois, että en hyväksy. Mutta kirjaan ylös ja sitten kerron teille, että tällainenkin palaute tuli. Mä odotan mielenkiinnolla, koska ja minkälaista palautetta tulee, mitä kysymyksiä tulee. Voitte kysyä ihan mitä vaan ja vastaan parhaani mukaan. Mutta ensi kertaan, ja se ensi kerran sisältö on kyllä sitten ihan teistä kiinni, että millaisen te siitä haluatte. Moikka!